tuota nyt sitten autot läpi pääsevät reitille. Ralli sitten käynti. Ja ensimmäisenä lavalle nousee Punkalaitumen moottorikerhon Arttu Lähdeniemi, partturinaan Aki Suutarinen Laihian urheiluautoilijoista. Autona heillä on Alfa Romeo 147. Saavutuksista mainittakoon 2015 nuorten rallikin mestaruus ja tavoitteena nuorten luokan voitto, ei enempää eikä vähempää. Yhteistyökumppaneista mainittakoon Koantin Oy, Niemisen Valimo, Alitar Beauty Shine, Myllyniemi Oy ja TM Teräs. Toivottavasti kaikille hyvää ja turvallista rallipäivää. Kiitoksia vaan Arttu ja Aki, ja hyvää ja turvallista rallipäivää teillekin. Ja näin ensimmäinen auto matkaa. Aplodien saattelemaan. Numerolla 2. Lähtölavalle nousee Juho Koskilammi Jalasjärven moottorikerhon urheiluautoilijoista, kartturina Pekka Mäkelä. Ja autona heillä on Renault Clio. Saavutuksista mainitaan rallisprintti Suomen Cupin nuorten mestaruus 2015. Tavoitteena päästä ehjänä maaliin. Yhteistyökumppaneista mainittakoon www.kuivaustieto.fi. RVI Talo Kannosto, Eiran Dekanex Oy, Kaminen Oy, Jalasjärven sähköasennus Oy ja Neste Oil Jalas Tuuli. Ja hyvässä tikissä näyttää rellukin olevan. Toivottavasti yhtä ehjänä tulee takaisin. Manu Lampela. Manu Lampela Rovaniemen urheiluautoilijoista, kartturinaan Sami Mäki-Martti Kemin urheiluautoilijoista. Kulkupelinä tänään Renault Megane Coupe. 2015 Rallin nuorten kupin kakkonen Pohjois-Suomen alueen mestaruus. V1600 luokassa viime vuonna myöskin. Muutamia sprinttivoittoja löytyy heiltä. Tavoitteena lyhyesti ja ytimekkäästi auto saada ehjänä maalia. Yhteistyökumppaneista Kari Kone ja ehkä... Autokunta numero 4. Kuljettajana Aleksi Röyhiö, Tampereen urheiluautoilijoista ja samasta seurasta kartturina Manu Vanhatalo. Kulkupelinä Renault Clio 1.6. Saavutuksissa Futura Cupin nuorten V1000-luokan nelossia. Tavoitteena päästä maaliin ja saada lisää kokemusta. Yhteistyökumppaneista mainitaan Topatec Oy Transport Hoseken, rakennusyhtymä Putkinen Oy, Audio Trading Oy ja Speed Factory. Ja viidentenä reitille starttaa Laukaan moottorimiehet, kuljettajana Niko Valkonen ja kartturina Aaro Mäkelä Sastamalan autourheilijoista. Ja autona heillä on Renault Clio 1.16 venttiiliä. Muutamia voittoja sprintin puolelta sekä myös ralleista ja muutamia podiumsijoituksia. Ja podiumsijoitusta kuulemma lähdetään hakemaan tänäänkin. Yhteistyökumppaneista mainitaan AD Autokorjaamo Heikki Valkonen. Ja kuudentena lähtö lavalle saapuu Keski-Karjalan urheiluautoilijoista Joonas Huovinen kartturinaan Joensuun autourheilijoiden Arto Romppanen. Ja samalla kalustolla mennään kuin edellinenkin kuljettaja, eli Renault Clio 1.6 radalle lähdetään. Viime vuodelta Motonet Rantarallin nuorten yleiskilpailun voitto tuli. Kierrimaa Sprint 2015 viime vuodelta nuorten yleiskilpailun voitto myöskin. Ja Shell Piippola ralli tältä vuodelta jo nuorten yleiskilpailun kolmas. Ja tavoitteena tänään maalin pääsy ja hyvä sijoitus.
Vuosi on ainakin lähtenyt hyvin käyntiin, jos kerta on jo vuori sijoitu tuota kolme. Lähtö numerolla 7. Niko Kalmi Hyvinkään urheiluautoilijoista kartturinaan Janne Saarelainen. Ralliautona tänään Volkswagen Polo 1.6. Saavutuksista on listattu aina movia kieltämättä. Saavutettu on mopo- ja traktorikortti sekä pikkupussillinen tyttöystäviä. Kyllä ei pikkupussia näy tässä, mutta varmaan tyttöystävät on siellä reitin varrella. Tänään tavoitteena sitten itse tässä kilpailupuolella maaliin pääsyä mielellä vielä hyvällä sijoituksella. Yhteistyökumppaneista mainitaan kuljetusi Saarelainen Nokian Autokartus Oy. Tuonne autokorjaamu Antti Hämäläinen. Hirvijärvi, Etelä-Pohjoinen. Ei ole. Autokunta numero 8, siellä on Markkanen Alfa. No nythän hypättiinkin sitten ikävästi, elikkä Alfa Romeo 147, Kalle Markkanen Espoo Moottorisport-klubista ja samaisesta klubista sitten Gunnar Alm Kartturi. Kartingista kansallisia mitaleita ja Roskartin kartingista miehiä. Autokunta numero 9 sitten lavalle. Ja sieltä auto numero 9 saapuukin Laihian urheiluautoilijoiden Jere Pensas kartturinaan Jyväskylän urheiluautoilijoiden Mikko Pajunen ja Renault Megane on menopeina. Saavutuksesta viime vuodelta Future Cupin nuorten mestarin Rally Sprint SM:stä nuorten bronssi. Ja RSIM-sarjasta mitali tavoitteena tällä kaudella. Ja tavoitteena myös Rally Sprint SM nuorten mestaruus. Yhteistyökumppaneista mainittavaa on Laihian Tilarakenne Oy, Viper Joint, Laihian Tilipalvelu, Rengas Mesta, Laihian Autotarvike ja taksi Jari Kaari. No niin, ja nyt alkaa puhuttaa 316. Ja siellä kuljettajana Tuomas Pömpinen Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijoista ja samaista seuran kartturi Lasse Hirvijärvi. Niin, kyseessä on kuulemma heille ensimmäinen rallia kokemusta lähdetään hakemaan. Ja sitä enemmän sitä kokemusta tulee, mitä paremmin auto pysyy siinä osien välissä. Joten toivotaan, että tämäkin auto kunta maaliin asti suoriutuu. Maaliin nämä autot alkavat tulla sitten tuolla 5 aikaa tähän torille. 5 erikoiskokeen jälkeen. Eetu Tauriainen, Kuderia Palas on seurana ja kartturina Jani Rautiainen Karhukova Racing tiimistä. Allaan taksikolla on Peugeot 206 XS. Hyvässä tingissä näyttää auto olevan renkaatkin vedetty näköjään suoraan pakasta alle, jotenka pitäis toimi. Ja miksei toimi? Visukat on alla. Joo, ihan selkeästi on kyllä lähdetty tommosella keskipehmeällä seoksella. Autokunta numero 12 on estynyt saapumasta kilpailuun ja hypätään suoraan autokuntaan numero 13. Siellä kuljettajana Ari Hassinen Joensuun urheiluautoilijoista, kartturinaan Juha Riuttanen Päijät-Hämeen urheiluautoilijoistaan ja Honda Civic näyttäisi olevan autona. RSIM Naantalin kisassa nuorten nelonen olivat ja tavoitteena tänään eheenä maali- ja kilpailukokemuksen saaminen. Yhteistyökumppaneita rakennus Hassinen, rakennussuunnittelu Immonen, Tähti Sauna, Joen korimestari. Kaksi korimestarit ei joudu hommiin tämän kisan jälkeen.
Sonkajärvi, auto numero 14 ja Citroen C2. Siellä kuljettajana Satu Lydynen ja kartanlukijana Kari Luukkonen. Ja taas ollaan kokemusta keräämässä ensimmäinen oikea ralli kuulemma heille kyseessä, jotenka kokemusta sitähän täällä haetaan. Yhteistyökumppanit on Lapu Oulu, Ataka ja Sonkajärven Kone ja Metalli, Vianor, Iin, Salmi, Eko, Kynkky, Teollisuus, Rinkki. Ja kyllä se on nyt, tulee tämäkin autokunnan tunnustettava, että myöskin isän lompakolla on kuulemma ollut asiaa siinä, reissuun ollaan päässyt. Autokunta numero 15, Toppoa tiimistä, Niko Pajari ja kartturina Pertti Pajari. Ja kaksikolla alla on Opel Astra. Pajarin pojillakin ensimmäinen kilpailu kyseessä ja tavoitteena lyhyesti yksinkertaisesti maaliin. Lahden autolasikeskus ja Saukkolan EK ja Patten Racing yhteistyökumppaneita. Ja Jari-Pekka Rallin autoja lähetellään tässä matkaan reitille. 11 starttasi ensimmäinen auto ja tästä nyt minuutin välein lähetellään matkaa. Autojen mukana tänään ja tämän junioriluokan viimeinen kuljettaja autokunta numero 16 on valmiina saapumaan päästölavalle. Kuljettajana on Jonna Valme, Turun urheiluautoilijoista, kartturinaan Kai Nordlin, Salon urheiluautoilijoista. Ja kulkupelinä Renault Clio 1.6. Entä mainittakoon, että se on Mynämäki Rallyspacen kolmas sija löytyy ja onhan niitä muutamia kaatojakin kuulemma tullut. Maaliin pääsi meilläkin tavoitteena ja siitä tulisi kuulemma ihan voittaja fiilis. Miten se on mukana, että mainittakoon Kanta Cooper? Sastamalan urheiluautoilijoista Lauri Joona, kartturina Juha Saarela. Ja Ford Focus sieltä pitäisi sitten nousta lavalle. 29 kilometriä. No niin, nyt siellä on autokunta numero 17. Lauri Joona ja Juha Saarela. Ja seurana Sastamalan autourheilijat ja Ford Focus -menopeli. Tavoitteena heilläkin maaliin pääsy ja yhteistyökumppanista JTV Partner, Finpelti ja Reisman Oy. Ja toivottavasti hyvää kisapäivää kaikille ja yhdet samoin. Ja autokunta numero 18. Autokunta saapuu Joensuun urheiluautoilijoista. Kuljettajana Heikki Hassinen ja kartturina Jouko Väänänen. Ja sinikkihän tuo näyttäisi olla. Erityisesti kannattaa mainita, että huolossa ovat Ari, Olli ja Jere. Saavutukset kuulemma on ja tavoitteenakin on. Seuraava kerran voidaan kysyä vielä tarkemmin niistä, mutta kyllähän tuo oli aika ytimekkään sanottu. Rakennus Hassinen, Kirjalla Oy, JPN myynti, Magnum Kiukaat heidän matkaansa tukemassa, kun myös voi puhalla. Siellä kuljettajana Kari Kaistinen, Valkealan urheiluautoilijoista, kartturinaan Jari Hannula. Hänen seuraansa on Anjalankosken urheiluautoilija. Ja jotakin palkintosijoja heillekin on lohjennut ja Ekorumissa kartan lukijalla Pohjois-Euroopan tuplamestaruus. Tavoitteena maaliin ja luotettu, jos tuloslistalla puoleen väliin, niin siinä kuulemma tavoitetta. Ja aina loistavalle huoltotiimille lähtee tältä autokunnalta suuri kiitos. Ja toivomus valokuvaille, että ottakaa tästä pikkumista hyviä kyviä. Mä jään tästä pikkumista saattaa kuin hyviä kyviä. Ja yhden se kumppaneita joudumatta, että jolla on Dynamo. Autokunta numero 20. Kuljettajana Tomi Huttunen, Savonlinnan urheiluautoilijoista ja Janne Koskinen Parkanon urheiluautoilijoista. Ja Suzuki Sport. Ja maaliin pääsy heilläkin tavoitteena.
Ville Zyllenäs. Yhteistyökumppaneita Savonlinnan Saneeraus palvelu, EQR Puhdistus, M-koneistus ja Automaster. Mitä minä rupesin miettimään, että onkohan yhtään sellaista autokuntaa, kyllä täällä ei ole täällä tavoitteena maalin päällä. Ja autokunta numero 22, Janne Matkonen, Pieksämäen urheiluautoilijoista. Taas meni vikaan. Eli autokunta numero 21, siellä Tatu Juurinen, Keuruun auto, urheiluautoilijoista ja Mika Tykkynen, Espoon Motorsport Clubista, Renault Megane Coupe. Yhteistyökumppaneita on Jokop, Keuruun laatupaino Oy, ykkösvaraosa Keuruun ja Keuruun Sport Center. Autokunta numero 22. Ja nyt sieltä tulee sitten Pieksämäen urheiluautoilijoista Janne Mahkonen, Arttu Rinaan, Laukaan moottorimiehistä Harri Liimatain. Ja Bats 2110 näyttää olevan auto. Ja Heikki, niin kovimmat tavoitteet liittämme tuon maaliin pääsyn yhteistyökumppaneita Sähkömiehet Oy, Jyväsrakenne, KL Rengas ja OMG Motors. Vasi eli Lada, Lada eli Vasi. Ja autokunta numero 23, Mikko Mäntylä. Pori-Mattilan urheiluautoilijoista kartturina Jouni Hyrkkänen samaisesta seurasta ja Renault Clio'lla menneen. Ja nyt on asetettu tavoitteitakin, nimittäin pyttyä lähtevät hakemaan. Ja joskus aikaisemminkin on kuulemma ralleissa pyttyjä tullut. Yhteistyökumppaneena Saksalan Tepoilija Miteco Automation. Ja hauskaa rallia tullut. Ja toivon mukaan pytty tarkoittaa tänään pokaalia, ettei lähde varaosia. Joo, kyllä, pokaalia, pokaalia. Jälempäälän urheiluautoilijoista. Lavalle saapuu autokunta numero 24, Ari-Pekka Riukka ja Juuso Mäkinen. Ja Honda Civic on alla. Saavutukset siihen laskevat sen, että ehtivät tänne Heinolan kisaan ja tavoitteena päästä maaliin, mutta hyvin he ovat ehtivät, eivät myöhästyneet startistakaan. Yhteistyökumppaneita kun mainitaan Memar Autovuokramo J. Lundan, taksi Markus Harjo Mäkimä, Auto Idis ja Aka Turva. Ja Ford Focuksella. Hyvinkään urheiluautoilijoista Tuomo Vanhala ja Hans Lidholm Espoon Motorsport Clubista. 10 vuoden tauon jälkeen rakennettu auto ja nyt sitten täällä rallissa ja näin ollen, niin tavoitteethan ei ole vedetty ihan huippuunsa. Tavoitteena nimittäin ajaa maaliin ja ettei nyt ihan viimeisessä jäisi. Yhteistyökumppaneita Kuninkaantien Liikenne Pro Huolto ruskeasanan auto. Tämä Heinolan Järpekka ralli, niin kartturin ensimmäinen ralli, joten Hansille vaan ei muuta kuin onnea matkaa ja hyvin se menee, ei paine. Jukka-Pekka Tarttu, Kangasniemen osastolta, Autoliiton Kangasniemen osastoltaan. Kartturinaan Uha Kuparinen ja Nissan Mitra on alla ja lähtö numero 26. Saavutukset ovat kuulemma edessä päin ja tavoitteena voitolla yöhön. Puustelli tukemassa Savon autokeskus, Rautiakangasniemi, PT Steel ja Puustori. Mutta ajetaan nyt Tanttu Kuparinen ensin, nyt lähdetään vasta yöhön. Ja jotta on yöelämättä Heinolassa vinkkejä, niin voi tulla kysymään sitten vaikka rallin jälkeen. Autamme mielellään. Ja Jyväskylän urheiluautoilijoistaan Renault Megane Coupella Henri Marjanen ja Jarmo Leppänen. Lähtö numero 27. Saavutuksia kuulemma etsitään vielä metsän siimeksestä ja tavoitteena tänään maali. Yhteistyökumppaneista
mainitaan mainosasennus. 3JVM, Urpo Lohi, Pia Papika. Ja äitille terveisiä. Voi on mua yllyttänyt. Ja ralli osallistuu. Tiedetäänkö nyt kotona, missä poika on? Poika on hyvillä teillä, toivottavasti pysyy tiellä eikä me ojan puolella. Mutta ikävä vetää autoa, eikä tällä pakkalla. Citroen Xara BTS ja kuljettajana Santeri Kotamäki Saarijärven urheiluautoilijoista ja Jussi Aho. Sitten uuraisten urheiluautoilijoista kartturinaadia lähtö numero 28. Ja tavoitteena maaliin pääsy, mikäpäs muukaan. Saavutuksesta löytyy ryttyjä ja pyttyjä, toivottavasti enemmän niitä pyttyjä kuitenkin. Nyt sitten kumppaneita maansiirto IS, Voiman Oy, Kulmalan kuljetus, SK, lisäapu ja JTT Power. Jörsäk Ralli, hyvässä vauhdissa autoja lähetellään matkaan, autoja mukana tänään 106. Ja palailevat tänne torille noin kello 17 maaliin. Ja sieltä sitten lähdetään kilpailukeskukseen lukiolle palkintojen jakoon. Mutta kenelle pytyt päätyvät, niin sitä ei vielä tiedä. Toyota Corolla nousee lavalle. Kuljettajana Jyri Räsänen Kuopion urheiluautoilijoista ja samaisen seuran Joni Räsänen kartturinaan. Ja auto numero 29 kyseessä. Joskus on kuulemma pokaleja tullut niin kuskille kuin kartturillekin. Tavoitteena tänään luokkavoitto. Yhteistyö kumppaneina Tepo Siilijärve, Luonenjoki, Uutti Lahti, Vianor, Elikoishanpe.fi, Romun keräys Pulkkinen. Muuta mainittava ralliura on vasta alussa, kolmas ralli menossa. Joten... Ja ehjältä näyttää auto vielä. Hyvältä näyttää. Mä uskon, että Räsäsen pojaa. Ja sitten autokunta numero 30. Siellä Jarkko Mäkelä ja Jose Nyni Raision urheiluautoilijoistaan ja Renault Clio on sitten autona heitä. Tavoitteen maalin pääsy hyvällä sijoituksella yhteistyökumppaneita Vesivek ja Iveco. Ja tämä nyt käynnissä oleva Jari-Pekka Ralli, tämä on Heinolan urheiluautoilijoiden juhlaralli. Heinolan urheiluautoilija 50 vuotta ollut mukana autourheilussa, eli todella on mittava taivaalla. Onnittelut vaan tältä kuluttaman puolelta myöskin Heinolan urheiluautoilijoille. Autokunta numero 31. Jari Salonen, Etelä-Pohjanmaan urheiluautoilijoista ja kartturinaan Pasi Toivola, Hirvensalmen autourheilijoistaan. Ja Peukio 206 mennään tänne. Saavutuksessa luokkavoitto kaksitahti Saapella suurajoissa 2011. Sen jälkeen on ollut vähän hiljaisempaa, paitsi ulosajojen ja keskeytysten osalta. Ja tavoitteena tänään sijoittuu avassa luokassa 15 joukkoon. Yhteistyökumppaneita Liukkonen Motorsport, sutipro.com ja hirsimökki.com. Katsotaan minkälaisia saavutuksia sitten Salonen Toivola kaksikolle tänään. Ja näin lähti ralli Suomen junioripestariluokan viimeinen auto matkaan. Seuraavana sitten yleinen luokka rallitrofi. Ja pidetään taas pieni minuutin ylimääräinen hengähdystuokio. Ettei menisi jopa 2 minuutin ylimääräinen tässä luokkien. Ja sieltä lavalle nousee autokunta numero 32, Petri Pattias, Lahden urheiluautoilijoista kartturina Seve Eskola. Hän tulee Kukkilan moottoriurheilijoista ja Volkswagen K4 näyttää tuohon autona. Seuraava luokka, A juniorit ja B juniorit ralli. Suomen junioreiden mestaruus luokka, enintään 1600 kuulijaa. Niin, ja sieltä autokunta numero 33,
Jani Huhtaniemi ja Juha-Pekka Jauhiaisi Hyvinkään urheiluautoon, joista Meno Penninä, Toyota, Jari. Luokka voittoa ovat lähteneet hankemaan ja nuorten luokassa on kuulemma aika paljon voittoja. Heille tuntuvat sellaiset muutamme Oy, Järvimatti Oy. Onnella matkailu, ERTV, mainosaloja, Julian Piton palvelu. Autokuntaa numero 34, Suzuki 1306, ja siellä kuljettajan Tuomas välillä Tervakotin urheiluautoilijoistaan ja Mikko Kukkonen viimein urheiluautoilijoistaan kartturin paikalla. Voitaan luokka voittoja, mainitaan saavutuksista ja pääsin katon vaihtoon, mutta on uusi kaksi. Ilmeisesti. Yhteistyökumppaneita Putki Majan kautta meidän Taaltonen, Special Tunin ja Harinen, ABC Forest, Kruppuolta, Sinander ja Maatalousjuhlan Valkeen. Ja viimeisen Suzuki. No joo. Ja autokunta numero 35. Tie Tukko Reisi, puikoissa Olli Riittimäki ja kartturin paikalla Mikko Riittimäki. Ja meidän pelinäksi voidaan pelittää. Tavoitteena viettää mukava autourheilupäivä ja sen voimme ryhmään koijaa sanoa, että se varmasti on tullut. Yhdistökumppaneita IL Tarra Urjala, Nettepoilu Urjala, Nettepalvelu Riittimäki ja Urjalan Rennan palvelu. Ja Volkswagen Ball saapuu lavalle. Siellä kuljettajana Petri Oksanen Lohjan urheiluautorioista ja Urpo Ikonen Hangon urheiluautorioista. Ja lähtö numero 36. Saavutuksista listataan se, että on pysytty ojien välissä toivottavasti viimeisesti tänään. Ja tavoitteena maaliin pääsee mahdollisimman hyvällä sijoituksella. Yhteistyön kumppaneita Autotalo Lohja, Länsi Uudenmaan Pankkikuljetus Oy, Moto Alp Oy ja RVE Muovityö. Thank you.
kuljettajana Pertti Lundroos ja Esko Lundroos tartturina. Ja näyttää sitten sielläkin lavalle saakka. Ja sieltä on mutta numero. Jaha, täällä on vielä pois jäätikä meille, kun tiedossa, että kaupunka numero 40. Lohjan urheiluautoviossa Janne Luhtanen, tarvitsen Mikko Laitinen ja Daihatsu Saradueon auto. Sitten se tukkareista on mainitaan Jaman Saneeraus, Pohjalla koti Jani Peltola, vuorohoitava Terri Loi. Thank you.
kuntaa numero 46. Kuljettajana Sami Saarikula, auto liitto kansainvälinen osastolta. Vanskurina Teemu Hortama, alamuuden urheiluauto, joista
Saavutuksista maailman tänään viime vuodelta RSIM-sarjan 7 tila. Tavoitteena tänä päivänä Elina Maali. Yhdistyy kumppaneita TT Suomen Joki, Suomenjoen purkuosa palvelu Maitamaan. Kyllä kärki ajatusti siitä ja äitiä kutsia järki. Tätä lopakkoa avanneet heidän tarjoja. Laulu kirkkimään. Mä tulen ihan jo. Ja Kärpänen ja Karki Juha Laaksonen. Autona heillä on ja siinä. Sitten syy kumppaneita Remaksen, Rikkoa ja Mäntsälä. Kuulostani oma talon maailmankysyjä ja metalli. Tavoitteena maaliin pääty.
Siitä
Liikajoen moottoriurheilijoita Toni Kemppainen ja saman seuran Jari Tappio Karttu. Tappio on 14 päivänä. Kuulen, että sä olet etänä maaliin päiviä, mitä lähtiöllisellä totta kai. Miten se kumppanen tarvitsi oli juuri talossa vastaan, vielä Oulun. Volkswagen-Golfilla lähtee numerolla 68. Saavutuksista ovat kertoneet, että niitä on jotain. Saisi nähdä, mitä saavutuksia tänään ja minkälaisia ulosteita reisi varrella. Jotain syystä saa jatkoa. Lähtönumero. Autobusta 69. Antti Ruotsalainen. Savonlinnan urheiluautoilijoita tarkkurinaan Joonas Ruotsalainen. Ja hän puolestaan tulee Suorenjoen urheiluautoilijoista. Ja autona Renaulten kanssa. Saavutuksia ei ole kuulemma kerennyt vielä karttoa. Käytännössä kyseessä oli ensimmäinen ralli, joten ei muuta kuin ruotsalaisille onnea matkaan. Olisiko me vakaasti, että hyvin se menee? Älkää viimattako. Tavoitteena tänään maaliin päätyksiä, erityisesti kumppanin tämän ikäinen TR Control. Ja erityisesti kiitokset Alpolle ja Timolle sinne huoltoon. Mainia urheiluautoja toistaan. Pieni Karkin ja Jorki Mäkinen, Oskar Hartra, SG ja Kiina. Tulevat ja lähtenäpäro. Ensimmän kymmenen. Yhteistyön kumppanissa lapu on Kiina ja Kiina. Työmaan arve ei kertyy se ilman ja siitä puolien. Yhteistyön kumppaneena on Konelakoti Uurainen ja Lehti, Torekoti Uurainen, Korju Oy, PSC Rakent Oy ja Konelakoti Kirvi Kotti Oy. Näin on kiva saada, saatetua varsinaisesti meidän UAN värejä. Katsotaan sitten, ikänäköisen auto tulee reisiltä takaisin ja kuinka nopea. Kyselä vielä kello 17. Onnea matkaan! Timo Patrikun kartuinaan Harri Lindberg ja Teno Peilina Ford Airbus RS 2000. Tavoitteena maalin pääsyn yhteistyön kumppaneita auto vasemmin KY, Fiskussa, Yleinen autokasvun OY ja SR Reili. Heinolla ilotuksesta kuva. Karttu Janssi Viivikka puolestaan Petäjäveden urheiluautoilijoitaan. Vähän karttu. Ei vähän se kiinnosta juuri. Sitten kumppanina Hanski Traksi ja tavoitteena tutustua autoon. Täällä enemmänkin hakemassa sitten treeniä tutturia varten. Mutta on hyvän näköinen. Hyvän näköinen on tämä tupari. Mutta numero 74. Ja sieltä seuraava sininen salama on lauteilla Hyvinkään urheiluautoilijoista Kai Haapatalo karskurinaan Juhani Peltoniemi ja tavainen Subaru Impreza VRS SCI.
Ja tavoitteena maaliin pääsy. Ja yhdistyy kumppaneena Suunnihammas Oy ja kuljetus Saatasalo Oy. Ja kyllä on myöskin tästä piirsistä hyvät renkaat. Muutama laastari näkyy kyljessä. Toivottavasti ei ole kipipäästi paremmin autoa tulemaan. Lieksä partaa ajaessa tuli sieltä. Ja kuten Luokkakin jo kertoo, että näissä Suomessa olevat ohjattavat BMW-tä, mitä mä oon BMW-35. Timo Saarinen kuljettajana Urjalan autourheilijoissa ja Karttuina samaisen seuvon Oulinaan. Ja siinä nyt on käsittääkseni isä-poika-yhdistelmä, isä-rapistajan-poika-kartan lukijana. Jere Ätmälä, Rangion urheiluautoilijoista ja Tartturina, Kyrönseudun urheiluautoilijoista Matias Peikko, BMW 325. Tavoitteena päästä kunnialla maaliin, ne tehtyy kumppaneissa mainittu ja Rangiton Meri Työmän, Antel K. Y. Polta rengas laivo, kuneva auto, kiinni paljon, Asma Hel ja rakennuslaivo. Yllätys, yllätys. Ahvenistön autourheilijoista Juha Pettä-Mattila, kartturinaan Juha Aalto ja lähtönumero 77. Tavoituksissa monta hauskaa muistoa ja tavoitteissa lisää muistoja. Yhteistyökumppaniksi täällä on listattu äiti, mutta edelleenkään se äiti ei ole saanut mitään tarraa tuohon autokkuun. Kyllä yleensä se yhteistyökumppani jollain tavalla huomioidaan. Ja vaikka seuraavaan ralliin. Karskurina toimii Ilka Leinonen Kouvolan seudun autourheilijoista. Lähtö numero 78. Saavutuksessa vuoden 2015 Helsingin sarjan kakkonen. Ja tavoitteena maalin hyvällä siellä kuitenkin kumppaneessa maalaustikin häviä. Numero 79. Tero Riihimäki, puikoissa ja pelkääjän paikalla Tomi Riihimäki. Seuraa on Laidian urheiluautoilija. Taulussa C-juniorimestari on 7.2.14 ja tavoitteena Eija Kauki. Yhteistyy kumppaneissa Riihimäkistä Rakkaan. Aano Nauri, kentä luaisista tiimille tietoa nousi. Autokunta numero 80. Valkealan autourheilijoista autoa kuljettaa Tommi Harju. Ja Autoliitto Kangasniemen osastolta Riikka Hokkanen on sitten kartan lukijana ja edelleen autona BMW 325. Toisessa kaudella BMW-Exceli-Mestaruutta, eli vuodelta 2014, yhdistyy kumppaneissa Jacob Auto Pro mainos tallinnin ja toimii bussi. Thank you.
taas tarkkuinaan Juha Forsberg tykittää urheiluautoilta. Tavoitteena lyhyet ensimmäiset kärsiin ja selkäisiin voittavat yhteistyön kumppanit Pekasan Oy ja MR Racing. Urheiluautoilijoista Riku Alanko, tarkkurinaan Painion urheiluautoilijoiden Kenneth Bank. Tavoituksessa me muuttamaan Tinan kuppi. Ja katsotaan minkälaisia kuppeja täältä tänään mukaan sitten mahdollisesti lähtee. Kuitenkin tavoitteeksi on annettu Eskirin voitto. Ja yhdessä kumppanen tänään Deco Rio, Green Ones, Kultinhuolto Ahonen, Idea Machine ja Autoreina. Talo. Ja tänään jaettavat pytyt on tarkastettu ja hyvännäköisiä pyttyjä on tänään idaossa. Haluttua tavaraa, haluttua tavaraa. Yleisön A ja B-junioriluokan kuplasarja. Ja sieltä jo ensimmäinen matkaan lähtien lavalla onkin. Alkuvuotta numero 83. Jäkkön seudun urheiluautoilijoista Mika Möller ja saman seudun Harri Lindgren on sitten kartturina ja Volkswagen 1303 autosta. Minä sitten tykkään siitä, että joskus osataan kiinnittää. Kun kysytään saavutuksia, autokoto ottaa osa. Kun kysytään tavoitteita, ne vastaavat maaliin ja kun kysytään kysymyksiä kumppaneita, ne vastaavat osa. Jalkuun numero 84. Juha Liukkonen. Ja seurana on kartturina Vesa Liukkonen. Näkylän urheiluautoilijoista. On ihmisen päälle hienoja nämä kutkot kyllä. Hyvä vastapainoa noille äskeisen luokan Pemanen. Ja autona mainittakoon, että Volkswagen 302. Ja lähtövuoroon. Jukka Laineen ja Seppo Pekkalan ohjattama auto Naantariseudun urheiluautoilijoista. Ja lähtö numero heillä 85. Saavutuksista monenlaista on tarttunut matkan varrella. Ja tavoitteena maltilla ajaa reitti läpi. Pysyttyy kumppaneita Turun TV-auto Oy, Kontikäkin kaverit ja Seppo Oy. Hauska harrastus herras miehille, näin Jukka ja Seppo ovat kiittäneet tämän harrastuksensa urheilusta. Lähtönumeroilla Timoon autokerhon Stefan ja Valkeakoski Motorsport Finlandin Tomi Marcelino Tarta lukija. Tavoitteena aina suoritus ja nauttia kilpailusta. Ja yhdessä kumppaneita reitin palvelu. Ja me sitten kuitenkin äsken Oy ja Jani Seppä Kammonen. Ja autona Volkswagen 1303. Tarkkurinaan Aki Parre. Seura on Valkeakoski Motorsport Finland. Ja heillä on sitten makean näköinen Volkswagen 1600 TL-auto. Kyllä ehdottomasti tämän päivän hienoisia ja kauneisia autoja. Tarkoitetaan useita palkintoja ja tänäänkin voitto tavoitteena. Thank you.
puikoissa ja partturina Jyväskylän urheiluauton josta Jari Simolin. Ja palataan tuohon Volkswagen 1302. Saavutuksista ilmajärjestelmistä Volkswagen-sarjasta kautta 11-15 kolme sarja voittoa ja 2-2 tilaa ja tavoitteena on kysyä vielä ja kyllä luokka sijoitus. Kysytty kumppaneita kuplapaja, moottorikone, tämä Aaltonen Mäntälässä, Hakanolla apteekkiin ja salmia. Saameekin tällainenhan tuo on auki. Ja lähtee numero 89. Erkki Eerola, Mäntälä, moottorikerhoista kartturina on Mikko Kittelä, Pukkila, moottori, urheilijoista. Tavoitteena hauska pito ja saavutuksessa on kertaan, että saavutus on täynnä pyyttyjä 33 vuoden ajalta, mutta eiköhän tänään vielä yksi mukaan mahtu. Numerolla 90. Urjalan urheiluauto, jota Ari Koskinen, kartturina on Anssi Koskinen, Renault 8 Corvinilla. Ja tässä myöskin samassa luokan vaihto. Eli nyt ajettava luokka on sitten historin luokka. Urheiluautoilijoista ja Mercedes-Benz 190 E2, 23.
Tavoitteena päästä maaliin ja saavutuksesta mainittakoon San Remossa luokka voitto. Ja Heinolan makuun kun on päästy, niin Heinolan urheiluautoilijoista numerolla 96 lähtökorokkeelle nousemassa Heikki Viljanen, kartturinaan Antti Pellinen ja menopelinä on Audi Quattro. Tämä saattaa olla keskityksessä ikäläkin suosittu autoja kyllä tämän päivän reilille lähteneet. Saavutuksista ministerin ralleja ja rataa tavoitteena Tompolan Pehon mestaruus. Yhdistyy kumppani tämmöinen Special Oy ja toimii Keino Koivu. Seuraavana luokka 16, eli yleinen F-ryhmä. Ja lähtö telineissä valmiina autoliiton pyrkylän osaston Mr. Sherwood tarkkurinaan Tervakosken urheiluautoilijoista Noora Saarinen ja Toyota Starlet on heitä alla. Ja autosta puheen ollen nyt heillä menetään testikilpailutettavalla uudella autolla. Katsotaan, mitä muutkin auto tänään istussa on. Yhteistyökumppaneena Kylmen auto korjaamo, Powerbikes Oy. Mä oman kantaa, että on Kylmen Oy. Autoliitto Myrskylän osaston Juha Höström kartturinaan Mikkelin urheiluautoilijoista Aki Maaranen ja Toyota Corolla GT alla. Sitten se kumppoja tämän ihmisenä ja Raude Renkaat, Otavan Metallurgikilpailu Oy. Toyota Corollalla lähdössä radalle. Ja tavoitteet ne ovat jälleen kerran korkealla. Aina kun tämä parivaljakko lähtee reitille, niin on syytä odottaa vain parasta. Miten se kumppaneena Heinolan Legari ja Norman kuntosalin välineet? Ja autohan on sijoittu viimeisen päälle kun upea nuoli. Tehtävä tuntuu Toyota. Ja niin on Heinolan pojat laitettu vastaan. Ja siinä lähti F-ryhmä liikenteeseen. Seuraavana jatketaan F-ryhmällä, mutta yli 1600 kuutioisilla. Ja lähtö telineissä numerolla 101. Porvilainen urheiluautoilijoista Timo Tikkala kartturinaan Lauhaa Monsterimiehistä Jyrki Jämsä ja VFP 325 auto. Ja sinne lähtee autokunta numero 101. Ja siellä tarkistetaan vielä, että paperiasiat ovat kunnossa ja näin ollen ei muuta kuin lähtölavalle. Heinolan Uua, Markus Laakso, takalukemaan Jukka Virtanen ja totta kai Heinolan Uua. Ja PVM kolmosella tavoitteena yleisen hauskuuttaminen, ajoittain nauttiminen ja totta kai maali.
Ja muistuttavat myöskin kanavan tokonan miehen, että yleensä ei kannata poistua pätkiltä yhtään aiemmin. Eli vasta sen jälkeen, kun keltainen hemari on näkynyt numerolla 102, niin sitten kannattaa ruveta keksimään pois lähtöä. Yhteistyökumppaneita sähkö, makeetti, sähkö, sireeni, maalari, hippu, kylväri, ämä on ennen heimolla kesti, kukko, kylmälaite, asennus, Matti Hakkarainen, Danteksti, Mikke, et millappi ja päät, mama. Nuorten Cup B1600 voittaja ja voittaja, kokonaisuuden voittaja on Niko Valkonen. Ja Niko Valkonen edustaa Laukaan moottorimiehiä. Kartturinaan oli Jari Valkonen. Kakkosena maaliin saapuu Joonas Hyövinen. 8 sekuntia valkoisessa jääneenä. Ja hän edustaa Keski-Karjalan urheiluautoilijoita. Eli tässä Joonas Huominen. Ja Joonaksella kartturinaan oli Arto Ramppainen. Bronssia tuli Arttu Lähdeniemelle. Ja Arttu Lähdeniemi edustaa kuntalaisuuden moottorikerhoa ja hänellä on kartturinaan toiminut Aki Suutarinen. Ja sitten vielä kavalkaadina muita maaliin tulleita. 7 kilpailut Niko Kalmi sijoittui 6. Autokunta numero 10. Ari sijoittui kilpailussa 5. Numerolla 4 Aleksi Röyhtiö ja sijoitus 8. Niko Pajari, sijoitus Heinolassa Jari-Pekka rallissa 9. Numerolla 16 vielä Jonna Valmeja, sijoitus 10. Otetaan jälkitarkastus. Juniorin ralli
Ralli Suomen juniori mestari V-kultiasta luosta. Auto numero 30, Jarkko Mäkelä. Hän edustaa Raision urheiluautoilijoita ja samassa seurassa myöskin kartturi Jose Lindli. Paljon onnea voitteille. Käsiä voi laittaa yhteen. Ja 15,4 sekuntia perässä numerolla 25 Tuomo Vanhala. Hän edustaa Hyvinkään urheiluautoilijoita ja kartturina on toiminut Hans Lindholm Espoon Motorsport Groupista. Ja bronssia. Numerolla 17, Lauri Joona, 25,8 sekuntia kärjestä. Ja Lauri Joona edustaa Sastamalan autourheilijoita ja kartturina on toiminut saman seuran Juha Saarela. Onnea kärki kolmikolle. Ja sitten otetaan vielä muita maaliin tulleita numerolla 31, Jani Salonen. Hän sijoittui luokassaan neljänneksi. Numerolla 19, Kari Kaistinen, ja sijoitus tänään 8. Eroa kärkeen minuutti 21,4 sekuntia. Anteeksi, 4 minuuttia 36 sekuntia. Numerolla 20. Kuudentena maaliin tuli John Tomi Huttunen. Ja eroa kärkeen 2 minuuttia 23 sekuntia. Numerolla 18 Heikki Hassinen, sijoitus tänään 5. Ja kärkeä jäljessä maalin tultaessa 2 minuuttia 15,9 sekuntia. Ja vielä numerolla 26 Jukka-Pekka Tanttu. Ja sijoitus tänään 7. Ja nyt on sellainen väliaplodien paikka kaikilta, että tästä yhteen vaan reilu. Numerolla 37 Henri Hokkala. Ja Henri Hokkalan kartturina on tänään toiminut Pekka Kelander. Ja Henri edustaa Autoliiton Tikkakostin osastoa ja Pekka edustaa Jyväskylän urheiluautoilijoita. Ja kun on voittajasta kyse, niin iso käsi tässäkin vaiheessa. Ja seuraavana peruville nopeana pannu autokunta numero 34, Tuomas Välilä. Ja hänen kartturinaan Mikko Kokkonen. Tuomas edustaa Tervakosken urheiluautoilijoita ja Mikko puolestaan Riihimäen urheiluautoilijoita. Ja kärjestä tänään jäätiin, eli Henristä voittajasta jäätiin jälkeen 16,7 sekuntia. Ja saapuu sieltä numerolla 42 Mika Ruohio. Mika edustaa Lappeenrannan urheiluautoilijoita ja kartturi Jere Nummela puolestaan samassa seurassa Lappeenrannan urheiluautoilijoita. Ja siinä siis
ja 12 sekuntia. Ja sieltä saapuu numerolappi hienosti repeytyneenä. Ja sieltä saapuu Anten Laure. Ja Anten edustaa Lohjan urheiluautoilijoita tarkkurina Matti Heikkinen. Ja Heikkinen edustaa Keski-Karjalan urheiluautoilijoita. Voittoaika tänään 47 minuuttia 42 sekuntia. Karppurinaan Timo Lehtinen ja he edustavat Lahden urheiluautoilijoita. Veskeskuksen auto saapuu maaliin. Nyt täytyy sanoa, että ihan saattaa ei varma olla, mitä luokka oli kyseessä, koska numerolappu puuttui auton kyljessä. Elikkä hän oli Oulu Pollari, joka voitti siis oman luokkansa ajalla 47 minuuttia 25 sekuntia. Ja hopeaa tänään Tomi Hämäläiselle numerolla 62. Lautaa moottorimiehiä. Kartturinaan oli Kimmo Nevanpää. Ja bronssia Petri Koskiselle. Ja voittajasta jäätiin 29,2 sekuntia. Ja Petri Koskinen edustaa Laihia urheiluautoilijoita ja kartturina on ollut Martti Männistö. Voittaja Olli Pollari. Kartalukijana on ollut Mikko Toppi. Ja Olli on edustanut Alavuden urheiluautoilijoita ja kartturi Ähtärin urheiluautoilijoita. Ja muita luokan maaliin tulleita. Ja olisikohan nyt kyseessä Jani Rihu numerolla 60. Ja iso peukku tuli autossa ja sijoitus tänään 11. Ja Jani jäi kärjessä tänään 9 minuuttia 45 sekuntia. Seuraavana podiumilla numerolla 55 Toni Lauronen. Sijoitus tänään 4. ja kärjessä jäätiin 32,1 sekuntia. Podiumille saapuu numerolla 54 Kristian Kärpänen. Sijoitus tänään 5. ja kärjessä jäätiin minuutti 32,8 sekuntia. Numero
56 sekuntia. Numero 69, Anssi Ruotsalainen, sijoitus tänään 10. Ja kärkeä perässä 5 minuuttia 33,1 sekuntia. Ja vielä samaisesta luokasta numerolla 64, Marko Martiski, sijoitus tänään 9. Ja kärkeä perässä 4 minuuttia 29,2 sekuntia. Onnea kaikille maaliin selviytyneille. Ja siinä tulee voittajana maaliin. Ja kakkosena maaliin tuli Kai Haapasalo. Kai Haapasalo edustaa Hyvinkään urheiluautoilijoita kartturina Juhani Peltoniemi, Hyvinkään urheiluautoilijoista samoin. Ja voittajaa perässä 2 minuuttia ja 2 sekuntia. Sami Grönsaal ja Sami edustaa Nurmijärven urheiluautoilijoita ja kartturina on toiminut Juha Forström Hyvinkään urheiluautoilijoista. Eli siinä voittaja saapui maaliin. Kokonaisaika kilpailussa 48 minuuttia 54,5 sekuntia. Ja kakkosena BMW X-Ring luokassa numerolla 78, Sami Kourila. Mitäkään minä luin siis? Sami Laurila. Sami edustaa autoliitto Härmän osastoa, kartturina toiminut Mirka Leinonen. Ja Mirka edustaa Peuvolan seudun autourheilijoita. Numerolla 80, bronssia tänään nappasi Tommi Harju. Tommi edustaa Valtialan urheiluautoilijoita ja kartturina on toiminut Riikka Hokkanen autoliitto Kangasniemen osastolta. Ja lämmittelyksi aplodi kolmen kärjelle. Ja sitten muita maaliin tulleita. Numerolla 76 Jere Ämmälä. Jere jäi voittajasta minuutti 57,4 sekuntia. Ja numerolla 75 Timo Saarinen, sijoitus tänään 6. Ja voittajalle autokunta jäi tänään 4 minuuttia 34,8 sekuntia. Ja numero 82, Riku Alanko, sijoitus tänään hienosti 5. Ja kärkeä jäljessä 3 minuuttia 5,5 sekuntia. Ja sieltä saapuu Polvoimille kuplasarjan voittaja. Voittajana tänään numerolla 89, Erkki Eerola. Erkki edustaa Mäksälän moottorin Tervoa. Ja kartturina on tänään toiminut Mikko Hittelä. Ja Mikko edustaa Puttilan moottorin urheilijoita. Kokonaisaika tänään 50 minuuttia 29,1 sekuntia. Onnea voittajalle! Jari Simola edustaa puolestaan Jyväskylän
urheiluautoilijoita. Ja voittaja hopeamitalisti tänään perässä 2 minuuttia ja 21 sekuntia tasa. Ja bronssia numero 86, Stefan Vii. Stefanin kartturina on tänään toiminut Tommi Martelin. Tommi edustaa Valkeakosken Motorsport Finlandia ja kuski Stefan edustaa Sipoon autokerhoa. Ja vielä pienet vilkutukset siinä vilkuilla katsojiin. Oikea voittoi. Ja vielä numerolla 85 sijoitu tänään 4. Jukka Lainen. Ja Jukka edustaa Naantalin seudun urheiluautoilijoitaan ja kartturina on tänään toiminut Seppo Pekkala. Ja kärkeä jäljessä tänään, tai voittajaa jäljessä tänään 5 minuuttia 41 sekuntia. Ja lopputulosta vielä on tulossa maaliin. Mutta minä kiitän tässä vaiheessa Hilmaan Turille saapunutta rallimäkeä. Ja joudun valitettavasti siirtymään tuonne Heilan lukiolle palkintojen jakoon. Mutta kiitos kaikille mukana olleille ja toivon mukaan ensi vuonna saamme jälleen nauttia Jari-Pekka rallista Heilan urheiluautoilijoiden järjestämänä täällä Heinolan torilla. Kiitos ja hei minun puolestani.